Moro. Moro. Moi. Moro. Moro. Moi. Mitä mieltä sä oot käytetyistä kengistä ja vaatteista? No ihan ok, koska ei tarvi ostaa uusia aina. No, ei oo paha niinku. Kyllä on ihan vertiosta käytetty. Saa halvemmin. No siis ne on silleen ihan ekologisia, mutta mä ehkä uusista tykkään kuitenkin enemmän. Okei, entäs sä? No mun riippuu mitä. Jos on vaikka Air Force, ei se ole sit niin paha, mutta jos on vaikka jotain vaatteita, niin ehkä mieluummin uudet olisi paremmat. Mä käytän aika paljon, mutta joskus ne on vähän sellaisia huonoja. Mulla on vielä yksi nopea bonuskysymys sulle. Joo. Messi vai Ronaldo? Ronaldo. Okei, kiitos. Messi vai Ronaldo? Messi. Messi vai Ronaldo? Ronaldo. Messi vai Ronaldo? Ronaldo. Neymar. Okei, respekt.